No niin, terve vaan kaikille. Älähän nyt helvetti, kun se on minun röppeli. No eikö se pitää stuntmies olla mukana? No niin, terve vaan kaikille. Tässä kun alkujärkytyksestä toivottiin, niin aloitellaan videota, että tässä ollaan Pertun kanssa niin perinteisellä latvalintureissulla ja tällä kertaa lähdettiinkin vähän tänne tutumpiin maisemiin. Ollaan Hossassa täällä Vieremäensuon soidensuojelualueella, missä on metäällä oltu ja Pilkillä ennenkin. Ja vähän tämmönen pisto tehdään yhden yön taktiikalla ollaan, mutta pääasia, että ollaan täällä ja pikkusen puolista syyvään ja lähdetään sitten hiihtelemään. Vähän meillä myöhästy lähtö, niin kello on puolen päivän vaan tammikuun loppu, niin valoisa aikaa on kuitenkin jo sinne 4 asti, niin nähdään tässä käydä kiertelemässä ja peton pyyntiinhän sitä lähettiin. Että Niin, mehtoa haetaan jo. Hiihtokeli ihan hyvä. Hiihtokeli on kyllä aivan loistava. Ja vielä pitkällenkin heittää toki äänikäs keli, että voi hieman vaikeuttaa paras mahdollinen, mutta lähestymistä, mutta meidät tuntia, kun niin pöljän tuuria voi olla matkassa, niin eihän se aata kun lähteä kokeilemaan. Niin näihin haukkaan, niin otetaan vermet läjää ja lähetään. Miten se Eetu reki kulkee? Piti tulla kahtomaan vähän eri kulmasta maailmaa. Käypihän se niinkin. Joo, lähdettiin tässä vähän hiihtelemään ja Perttu lähti kiertämään vähän tuolta metän kautta ja minä jatkan Pulukan kanssa täältä vähän syrjemmän kautta. Syrjemmän kautta kuulen tässä vähän aukeammalla, että tässä näkyy, että lintuja lähtee. Mulla on tässä Pulukan kanssa lähdin itse, meillä on pyssyt siinä, niin helpompi hiihellä ja onpa vähän ampumaan tukia sitten tuo Pulukka. Ja hyvin kulkee tässä hangen päällä, että täällä on ihan teräs miehen kanto hanki melkein. Niin jatketaan hiljakseen hiihtelyä ja katsotaan, jos me sieltä joku lintu vielä nähtäisi tänä päivänä. Tälleen kun ilta hämärtää alkaa tulemaan, niin saattaa vielä iltasyönnille sitten nousta puuhun, kun leutokeli on. Mikä se niin paljon oheilun tuossa? Eli tuolla suojata. No, mitenkäs Perttu lintuhommat, onko näkynyt ne? Siinähän tämä yksi oli todennäköisesti semmonen karkkosi mehto kuulu semmonen raskas rytkäys metän sisästä, vaan ei ole näköhavaintoa vielä, että tässä on niin hirveästi tätä aluetta potentiaalista paikkaa, niin ei ole hakomapuita löytynyt, vaikka on tuossa koetettu kahtoa, että se on vain jatkettava harukointia, että kelihan on valtavan hyvä hiihtää, että tässä niin kuin maisema vaihtuu kyllä. Kauhea korpu vain tuo pinta, että joutuu sillä lailla menemään aina
Vartijat ottaa vaihtoon äärelle ja vähän kahtelemaan hissukseen menemään, että ei karkota lintuja pois. Aurinko alkaa hiljakselleen laskemaan, niin mikä meillä on suunnitelma seuraavaksi? Lähdetään tästä kieppaupaa tuoda vähän niin kuin etelän kautta takaisin tukikohtaa kohti, että meillä on sellainen tuntorainen vielä tehokasta peliaikaa. Joo, siinä se menisi ahmalla jotos eteenpäin. Täällä on rajanpinnassa mukava aina seikkailla, kun täällä näkyy näitä suurpetojen jälkiä melko paljon, että nämäkin on ihan viime öiset, kun täällä on viime yönä tullut pikkusen lunta vesisatteiden jälkeen, niin ei ole yhtään näkyy kynnenjäljet ja kaikki tuolla jälen pohjalla. Ja on ihan tosiaan viime yö ahman jälki. Joo, tultiin tähän leiriin takaisin ja laavulle ja ruvettiin tulien tekkoon ja suoraan tuulee tuolta metään tai jää lamme yli tänne laavuun, niin ei meinaa saa tulia syttymään tuon tuulen takia, niin käytettiin vähän tuosta keksijäliäisyyttä ja tätä palosankoa vähän sen tuulen suojana, ja nyt se sitten saadaan täältä, kun se jo pallaa, niin kuljeteltua ja pökläytettyä tuohon tuuleen, niin saadaan tulet syttymään. Siihen pitää peru muitakin. Roito tulee. No niin, tehdään tämä meidän asumisesittely. Tai asuntoesittely, eli ollaan tässä syvällämme laavulla, missä on monta yötä oltu aiemminkin. Videoillakin yötä, ja tuulen suunta on tosiaan vähän semmoinen haitallinen, niin tehtiin perinteisesti tuuleet justiinsa tänne laavuun päin. No laavuun päähän se aina tuulee, niin tässä on tämä pyykkinaru on, niin mulla on näitä sadeviittoja, on näitä armeijan vanhoja kankaisisia, niin tehtiin siitä tämmönen kipinäsuoja, ettei nuotiosta lennä sitten kipinöitä tänne tuvan puolelle, niin tämmönen suojausverho, ja tuulen suojana toimii kanssa. Ja täältä kun avataan, niin tällä reissulla haluttiin vähän silloin niin sanotusti herroiksi elellä, niin avaamme verhon tästä näin, niin meillä on täällä kummallekin petipaikat. Eli laavulla kun ei ole nyt muita yöpyjiä, niin ollaan levyttäydytty vähän reilummin, mutta toki jos tänne vielä joku tulee, niin kasataan sitten vermeet laittaa, niin otettiin ihan kenttäsängyt nytten mukaan. Kummallakin on tämmönen, niin siinä on hyvä rellottaa. Niin ei tarvitse tuossa laverilla nukkua, että itsellä ainakin töiden jälkeen, niin selkä kipienä, niin mukava tuossa vähän pehmiämmällä nukkua. Ja tämmöisellä systeemillä me tänä päivänä mennään, ja tänään tosiaan estää sitä kipinöiden lentoa tuonne, niin ei sulla makkuupussireikiä sitten niin helposti. Joo, tässä aloiteltiin näitä ruoanlaittohommia, että siellä olisi potuut kiehumassa. Antaa vähän kiehahtaa niitten melkein kypsäksi, eli tänä iltana meillä on semmoista chorizo-pyttipannua tarkoituksena tehdä, niin siihen keitetään nuo potut, niin ruvetaan pilikkomaan tässä näitä muita aineksia outellessa.
sieltä läskillä. Oo. Tuo just mitä ei siinä Nelmannin koritsossa oo. Ei sitä ihan niin hienoa silippua tarvii olla. Pitäähän nyt kertaa kun ruokaa tehdä, niin pitääpä muuten hampaan koloon nämä tämmöset isot mykyt. Nyt siellä on makkara ja sipulia. Sitten hötkäytetään sieltä potuut sinne. Otetaan muutama potka. Vähän aikaa paistellaan ja lisäillään viimeiset ainesosat. Sitten vielä lyövään kuohukermaa purkillinen sinne, niin saadaan hyvää makuu siihen. Eipä siinä sitten kiehutellaan vähän läjää ja ollaan valmiita syömään. No meneekö ne evästeet? Potuutkin on kypsynyt. Siitähän tuli oikein hyvän näköinen eväs tuota. Maistellaanhan miltä se maistuu. Nopea ja helppo ja hyvästä en vielä tiedä, vaan kokeillaan. Vaan sehän on. Metänruoksi niin oikein hyvää. Kello alkaa olemaan 10, niin Pekkat vääntää pikkuhiljaa pakkauspusseihin ja meillähän on täällä lokosat oltavat telttasängyssä kummallakin maata. Ja mikäpä kyllä sitä kun meillä oli tässä tämmönen, jätettiin tutun pihaan auto, niin 2 kilometriä vaan tulla ja hankikanto, niin Reen kanssa hyvä oli tulla tavarojen kanssa, niin sai vähän tämmöistä ylimääräistä hömppää sitten ottaa mukaan, niin sehän on välillä mukava. 6 korvilla meillä oli tarkoituksena herätä huomenna, niin keretään aamulla käydä vielä lintuja kahtelemassa. Ennen kuin pitää lähteä sitten kotiin päin hiljokselta ja haalautumaan, niin eikä siinä mekkat ruvetaan nukkumaan, niin palatapa huomenna asiaan. No niin, huomenta vaan kaikille. Kello on se pikkusen yli 6 ja noustiin aikaisin, että keretään tässä hiihtelemään joku tuntia. Hirvittävän kova tuuli on yöllä noussut. Se vähän luppailikin, että lähdetään kuitenkin lintua kahtelemaan, että yritetään etsiä noita vaarantaustoja ja vaara-alus semmosia suopaikkoja nyt lähdetään kiertelemään, että jos ne siellä olisi linnut Tyynen puolella sitten. Aamupäivän teossa kahvea Perttu siellä keittelee ja ruvetaan tekemään ihan oikea ruoka, lämmin ruoka, mutta näitä pussipastoja on, niin semmoset syylän tässä jaksaa sitten hiihtää paremmin. Siinä touhutaan ja aterioidaan ja lähdetään liikenteeseen. Oli kyllä aivan loistava keksintö tämä verho yöksi, että suoraan melkein tähän laavuun tuuli yön, niin kyllä se lämpö olisi makuupussista karannut melko lailla, jos ei tuulensuojaa olisi päässyt, niin tämä oli kyllä hyvä.
tuuleen päin, niin näkyy vaan. Hyvännäköisiä tämmösiä suojaisia rämmeitä on täällä, niin näitä sitä nyt koitellaan tämä aamu kierrellä ja katsellaan, jos lintuun törmättäisiin. Joo, tässä on hissukselleen hiihelty näitä kuivammanlaitoja ja Perkki pysähti kiikaroimaan, että näkyykö lintu. Täällä ollaan ihan lapsuuden maisemissa. Täällä kuljettiin paljon ongella ukin kanssa aina. Näillä lammilla ja marjassa kuljettiin näillä vaaroilla. Niin mukava olla täällä porkkautumassa taas. Lintuja ei vaan näy ja aika kova tuuli täällä on, niin se vähän häiritsee tätä hommaa, mutta yritetään mettoa löytää, vaan eihän se tietenkään se saalis ole pääasia, vaan sieltä pääsee tänne aina harrastamaan. Takana aivan loistavat yöunet 8 tuntia putkeen, sai nukkua törröttää, niin kyllä ei, sen jälkeen kun pikkuihminen tuli pirttiin, niin on voinut haaveilla tämmöisistä yöunista. Tämähän on kuin uusi mies tämmöisen jälkeen. Pella-Amalialla on juoksut, niin sitä ei kehtaa nyt löysänä kuin irti pitää täällä. Toki ollaan kyllä niin likellä Venäjän rajaa ja tästä ei ole kuin ihan pari kilometriä Venäjälle, niin ja Pella on sen verran jalkava ja hyvä kulku on, niin ettei sinne naapurin puolelle karkaa. Ja jos sattuukin suluhanen löytymään, niin ei se ole sekään ihan toivottava tilanne, niin otin matkaan sen, mutta liekassa on koko reissu ja ollut nyt, että ei pääse mitään vahinkoja käymään, että pitää se matkaa ottaa, vaikka ei sillä nyt kyllä mitään virkaa täällä on muuta kuin etumoottorina vetämässä. Jotain merkkejä linnuista. Siinä on se tämä aamunen riekonraato. Ei joku läjä paskaa ja höyhenet jäljellä tuosta, että joko kanahaukka tai kotkasen siihen on hävittänyt. Että Kylmää on vesi ainakin. Mitenkään hirmu kirkasta, mutta ihan hyvä. Hyvä vesi. Ainahan se tämmöisestä suolammesta niin humusvettä on. Jos on tuossa viereisessä lammessa sitten, niin siinä on ihan kristallikirkas vesi. Niin
Tässä on sitten musta. Tultiin tähän leiriin takaisin ja tää laavuun ja ruvetaan tästä. Todettiin, että kyllä se tämä keli on toivoton, että tämmönen tuuli, niin ei me mahdeta lintuja tavoittaa, niin hankkiuvuttaa, lyö leiriläjiä ja lähdetään raahautumaan sitten autolle päin hiljokselteen. Täällä on laavu siistinä, niin kuin pitääkin, ja siellä on tehty seuraaville tulipuut valmiiksi ja kaikki on niin kuin ennenkin, että lähtöä vaille valmista nää hommat.